Okei, mä suosittelisin nyt kuuntelemaan. Meillä on tuolla 50 ilmaista pakettia, jotka me avataan ihan kohta. Tähän alkuun teille pieni haaste. Eli jos tämä video saa 1000 tykkäystä, mä avaan uudestaan 50 ilmaista pakettia. Jos tämä saa 2000, mä avaan 100. Ja jos peräti 4000, mä avaan 200 ilmaispakettia jossain vaiheessa. Siinä menee aikaa, niin kun mä saan ne kasaan ylipäätänsä. Mä en tiedä mitä ilmaispaketteja, kaikennäköisiä sekalaisia, jotain draftin, Scorpion Sets, kaikkea tällaisia. Niin jos tää saa se 4000, sit tulee 200, niin kun... En tiedä mitä siitä tulee. Joka tapauksessa mennään nyt avaan niitä paketteja. Ja ihan vielä ennen kuin mennään, tää on sorrottu Rissu One-sarja tavalla. Mä en tiedä tuleeko tässä jaksossa pelejä vai ei. Mä en ole vielä varma, riippuen kuinka tää kestää tää pakettien avaus. Mutta siis tää on niin tavallaan, mä koen tietenkin osana siitä kuitenkin, että tässä niin tulee siihen liittyviä pelaajia. Eli 50 ilmaispakettia. Näistä aika moni on hopeapaketteja, suurin osa 46 näistä hopeapaketteja, mut kuunnelkaa please vielä. Eli nää on 2 silver players packeja, näistä tulee 2 hopeita, 1 rare. Mutta näissä on aika usein tullut kultaisia pelaajia, mä oon nyt porukan päkkäävän ihan hulluja pelaajia näistä, koska niinku hopeapaketista voi tulla myöskin kultaisia pelaajia. Ja näistä ilmeisesti tulee aika usein itse asiassa, että se ei ole mitenkään harvinaista, joten näistä voi hyvinkin tulla joku kunnon kultainen rare pelaaja vaikkapa. Ja sitten meillä on vielä toi 4 näitä 2 Rare Gold Players Packet, jotka mä otan tässä jossain vaiheessa välissä, mä en tiedä niin kuin missä vaiheessa vielä. Kuitenkin ylipäätänsä mä sain nämä paketit kasaan, mä käytin niin kuin eilen mun ajasta yli 2 tuntia niin kuin tekemällä tota yhtä Squad Building Challengea, eli jos niin kuin arvostin tosi paljon tykkäystä, jos sä vaan niin kuin pidät tämän tyylistä videosta. Eli siis Squad Building Challenge, mä tein tätä Basic Bronze Upgrade, mulla oli 20 tonin budjetti, mä otin bronssipakettia niin paljon kuin vaan sain, myin kaikki arvokkaan, tein lisää tätä challengea niin kauan, että mä sain 46 HP-pakettia ja tein vielä sitten 4 noita 42 Record Players Packeja. Ja mulle jäi vielä klubiin, josta bronssipakettien avauksesta aika paljon kamaa. Eli ensinnäkin näitä fitnessejä mä näytän. Näytetään, mennään fitnessit, bronssi. Eli mulle jäi näitä 104. Näin myy noin 150 kuhavajaksa lista. Tässä on joku epät 15 tonnia takaisin. Ja nää on vielä vähän ajaa tonne. Tässä on niinku melkein se 20 tonnia takaisin. Mä jäin niinku helposti voitolle. Eli tavallaan mä sain kaikki paketit ilmaiseksi, jos niinku sille haluaa miettiä. Ja ne on untradeable, mutta niitä voi taas käyttää pariin hyvään juttuun. Et sen lisäksi näistä voi tulla kultaisia pelaajia. Näistä voi tulla myöskin hyviä HP-pelaajia, kuten Liiga Nossin tai MLS. Mä nyt sähällään koko ajan. Ja mä tarviin niitä, koska mä en oo tehnyt Jonasia tai Giovinkoa vielä, mutta mä tuun tekemään ne jossain vaiheessa, mä en tiedä koska, mutta niinku mä säästän ihan kauheasti, jos mä oon näistä jotain harvinaisen Liiga Nossin pelaaja. Mut siis jo nyt on esitetty tarpeeksi, avataan tästä näin, eka 2 Silver Players Packi, come on, mitä sieltä tulee? Sieltä tulee totta kai Rare pelaaja, se on, ei sano mulle mitään, ei sano yhtään mitään, ei ollut mikään kauhean hyvä aloitus. Joo, ei niinku, no näitä voi käyttää Squadbing Challengeissa niinku joko siinä Gold Upgradeissa, tai sitten toi, sit vaan niinku jossain muussa, että nää on niinku ihan vörttiä pelaaja kuitenkin mun mielestä. Ja kun mietit, että mä sain tavallaan ilmaiseksi, niin se oli kyllä aika hauska juttu. Mä toivon, että mä saan myöskin kultaisia näistä, että niinku mä todistaisin sanani oikeeksi. Täältä tulee toppari Pierre Smyr. Siellä olisi vielä, ei oo. Mä en varmaanko se vielä sitä Markin Matchup Challengea, mistä tulee ruotsalaisia, tai tarvitaan niinku ruotsalaisia. Mä oon kyllä suorittanut sen muutenkin, että ei siinä se mitään väliä, mutta kuitenkin. Sanoin paha vaan kaksi ruotsalaista samasta paketista, ei mitään, ei ehkä kauhean tavallista kuitenkaan. Mut joo, täältä tulee, no nyt on vielä tullut HP-pelaaja pelkästään, RP! Ei, mä odotin jotain nopeita kaveria, mutta tuleekin vaan Kessel, joka ei sano kylläkään mulle yhtään mitään. Ja Sundli, eli ei mikään paras paketti todellakaan. Come on, jotain Liiga Nossin tai MLSn pelaaja, niitä mä oikeesti niinku haluan, ne on niinku ykkösjuttu. RM, se on Mia, miten tää sanotaan, tää Arsenalissakin pelannut. Mä en tiedä, kuka tää muuten omistaa enää. Miuaichi, mä en tiedä, toi on aika vaikea nimi, mutta siis tosi nopea kaveri, 94 pace, tupla 4, high medium 6 foot, pelaa Saint Paulis Bundesliga 2, en tiedä, voi olla joskus käyttöön, tosi niinku, ihan mielenkiintoinen hopea, ja jos mä saan jotain hyviä hopea pelaajia, niinku just toikin oli, mä teen ehkä noita hopea tiimejä jopa, niinku sekä jos huono idea, mitä tulee täältä, jotain Premier League hopea taisi myöskin kiva saada, Durante tulee täältä myöskin, yksi juttu vielä, nämä, nää, sanokaa sen joukko, Sydney FC, joo, niin Sydney FCin pelat olisi kans ihan naiset, niinku niistä saa ton Laina Del Piero, kun suorittaa parit challengeit, niin sekin olisi ihan kiva, se Del Piero on 80 peliksi peräti, et se on aika paljon, mistä liikas tää sankari on, mä en oo varma ollenkaan, oiskohan se jopa Liiga Nossista, joo, meni ihan pieleen, tosta Espanjan kakkostasosta, tehdään niin, että avataan nyt tähän väliin yksi 2 Rare Gold Players Pack. Näistä mä oon sanonut paljon hyvää, niin kuin muistatte, Inform BTK ja kaikkia. Kaiken näköisiä hyviä pelaajia, mitä tulee tällä kertaa. Se on Cammy. Oscar, okei. Ei se nyt huono. Ei ollenkaan huono. Huono kuitenkaan, ja tulee myöskin Accra duplicateina. Mulla on varmaankin tradeablena toi Accra, että niin kuin mä voin quickseltaa ton toisen Accran. Tääkin on untradeable, okei. Quickseltaan sitten vaan toi. Ei voi mitään, mutta toi Oscar ihan mielenkiintoinen. Sen arvohan on vain jotain 3 tonnia, niin kuin toi oli käytännössä omat takaisin vaan.
Mutta siis silti niin kun, ei se nyt huonoa, ei Oskar mikään huono pelaaja. Noin kahden reipelaajan paketit on kyllä niin kun tosi OP mun mielestä. Tätä tulee toppari Heupak. Ei paha, toi on jopa ihan ok nopea. 69 overall ei ole ehkä mikään paras, mutta siis muuten Chapater ja kuin pitkä tää on 6'2", medium ja Bundesliga 2. Tää on niinku, jos mä joskus Bundesliga 2 hopeetiimin, missä meillä olisi jo se Miachi, niin se voisi olla ihan ok idea jopa. En tiedä, saa nähdä mitä muita pelaajia tulee. Come on, Eden Hazard, mitä annat meille sieltä? ST, yes, come on! Coutinho, tää on just sieltä Portugalin liigasta. Braagasta hopea. Katsotaan mitä tää maksaisi marketissa, että kuinka paljon mä säästän tossa niinku, kun mä sain ton paketista. Just näin, niinku näitä mä just niinku, no oli niitä mitä mä hain ihan oikeesti. Me on kohtavattu 10 pakettia ja niinku eka tonne oikeesti oikein tärkeä pelaa. Se Oskarkin oli hyvä, ei siinä mitään, mut toi on niinku Douglas Coutinho ja tää maksaa tonni 200. Mä luulin, että tää olisi kalliimpi. Kaikki näin on niin kalliita. Okei, säästettiin jopa tonni, ei sen enempää. Itse asiassa johtuu ehkä siitä, että Braagasta on kuitenkin aika paljon kultaisiakin pelaajia. Et varmaan sen takia noista ei niin, niin hirveästi kuitenkaan loppujen lopuksi saa, jos niin miettii, että niin tyyli jotkut harvinaisemmat Portugalin liigajoukkueet on ehkä parempia silti. Täältä tulee toi Calcio A-toppari, mutta se on aika hidas. Antei, 5-5 peissillä, ei mikään kauhean houkuttava. Ja sit tulee pika. Okei, tääkin on liiga nossista. Katsotaan, mitä se maksaisi meidän. Mua kiinnostaa kaikki liigan ospelat. Kaikki, mitä mä saan niistä, on säästö. Ne on puhdasta säästöä, koska mä tuun tekemään sen Jonasin. Mutta mä koitan, että se käytännössä niinku ilmaiseksi niinku näillä paketeilla. Niin paljon kuin saa vaan ilmaiseksi, niin otan aina vastaan. Eli pika. Ei se ihan Pikachu. Wow, pika. Mitä maksaa? Tääkin on joku sellainen vähän päälle tonnin pelaaja. On se silti säästöä, kun tavallaanhan noi oli, niinku, tuli mulle ilmaiseksi. Kun mä myin noin fitnessit ja squad fitnessit, mä saan niinku siitä ne massit jo takaisin. Mutta ei se nyt ihan silti niinku niitä, ei ollut vielä sitä ihan 6-7 tonnin pronssipelaaja päkätty kuitenkaan. Sitten täältä tulee RB, se on Carpio, joo, ei mikään älytön kuitenkaan. Ja mikä muu, joo, tää oli aika roskapaketti, en niinku näe mitään käyttänyt muille. Mutta toisaalta hei, ne voi heittää uudestaan Squad Building Challengeihin, sehän tässä on just pointti, että niinku näitä voi kaikkia kierrättää, mikä on niinku, mä tykkään tämän vuoden FIFA siinä, että niinku mikään pelaaja tavallaan loppujen lopuksi turha, niinku joo, täältä tulee maalivahti. Ei vielä yhtään saatu näitä kultaisia pelaajista HV-paketista. Mä en tiedä kuinka yleisiä ne on. Mä vaan tiedän, että porukka on saanut niistä jotain aivan hullujakin kultaisia pelaajia. Mä toivon, että me saataisiin ainakin yksi kultainen pelaaja näistä paketeista. Mielellään enemmänkin, mutta vähintään se yksi, se on niin kuin vähimmäistavoite. Avataan tähän väliin taas. Ei avata ihan vielä, avataan vielä kaksi näitä. Ja sit yksi, two, rare gold players back. Ekas tuli Oscar. Saa nähdä, mitä tulee sitten toisesta. Mut eka nyt tää, come on, mitä tulee sieltä? Joku hyvä pelaaja RB, se on Zimmer, okei, ihan mielenkiintoinen kaveri. Kyllähän toi on Bundesliga vai onko? Täytyy varmistaa. Ei, kun sekin on aivan joo. Mä en odota jotenkin, että Stuttgart on tippunut. Mä en koskaan muista sitä, mutta hei, Bundesliga 2 tiimiin uusi pelaaja. Meillä on siellä toppari, se Mioac, ja nyt on Zimmerkin. Ja sitten tää Gutierrez, se ei ehkä ole ainakaan vielä hyödyllinen. Mutta katsotaan, mitä toi Zimmer maksaisi marketista. Se voi olla jopa semi-kallis, niin kuin kuitenkin. No ei ehkä kauhean kallis, mutta joku tonnin kaksi ainakin. Meidän saksalainen kuitenkin RP ja plus ihan ok pace. Et ei mikään ihan turha jamppa kuitenkaan. Eli painoin ihan väärää. Eli se on toi John. Se ei varmaan sanota John, koska se on saksalainen, mutta kuitenkin. Joo, no joo, aika tarkka arvio, että niinku tonnin 800 on halvia. Eikä montaa marketissakaan. Et niinku sinänsä ihan ok pelää heittää tonne klubiin. Ja sitten vielä toinen tällainen, ja sitten sen jälkeen mennään noihin two rare code players backeihin, joista saattaa tulla jotain hyvää, saattaa olla, että ei tuu. Täältä näin, come on, CM, kuka se on? Se on, joo, ei mitään käyttöä, tuskin. Joku liiga nostaa MLS-pelaaja, korealainen, okei. Mä en tiedä, onko näillä korealaisilla muuten niinku, mä voisin heittää niitäkin tohon Heung-min Son Challenge, jos mä haluan sen tehdä, niinku sekin. Sekä ei ole huono shoutti. Nyt avataan kuitenkin tää two record players back, minkä mä teille lupasin. Nyt ei joku hyvä pelaaja oikeesti. LM, Nolito, Pedro, okei, loistava pelaaja squad building challenge, niin kuin Oskarkin. Niillä on meidän korkea rating, plus mä en niitä kauheasti tarvii. Ja vierin, ja siitäkin joskus ehkä käyttää, mutta siis Pedro, korkea rating, mutta ei kauheasti käyttöä. Niin kuin, tää sopii johonkin, kun aina kun tulee joku uusi Premier League squad building challenge, toi on siihen aika lailla täydellinen pelaaja. 83 rating on kuitenkin sellainen, mikä niin kuin nostaa sitä ratingia aika hyvin. Et kyllä kelpaa, kyllä mulle kelpaa Pedro tottakai tuollaisesta. Strikeri, se on Vargas, okei, ei sano kyllä mitään mulle, tää Vargas. Ja sitten tulee vielä Hauker, eli ei mikään hyvä paketti. Ja nyt tulee toppari, chileläinen Ampuero. Ei nyt ihan niitä tullut vielä, mitä me haetaan kuitenkaan kauheasti ainakaan Silva joo klubiin, vaan kaksi chileläistä tuli sieltä. Et joo, niinku ensi kerralla, jos mä teen niinku näitä Squad Building Challengeja, mä teen enemmän näitä niinku näitä two rare gold players backia ja vähemmän näitä. Mut siis minkä takia mä tein näitä nyt, niin mä osin koittaa bronze back metodia niinku sen kaa nää meni niinku niin hyvin yhteen. Et joo, toppari, luulin yhtä toista eka, että sieltä voisin tulla, mut ei.
ei tuu sitä, ja sitten tulee vielä Williams. Tästäkin voi jotain käyttöä olla joskus johonkin championship-tiimiin tai jotain, en tiedä, niin johonkin Scorpion Challengeen lähinnä, mutta ei mennyt ikinä peluttaan, se on ihan fakta. Mutta siis johonkin Scorpion Challengeen voisi olla ihan ok, jos jotain tulee, mihin tarvitaan tuollaista top CM siis. No niin, no nyt tulee Horkiero, ei toika nyt niin hyvä. Katoin jotenkin aluksi ihan ok statsit, mutta toi defending on aika huono. 3-7 peräti niin kuin CM:lle, miten voi olla noin huono? Muuten ihan nice kortti. Kuinka pitkä tää on? 5, okei. Okay. 5 Weakfoot, aika mielenkiintoista. Ehkä Kamix, en kyllä tiedä. Come on, EA Sports. Nyt Eden Hazard, nyt anna joku hyvä pelaaja. Toppari. Olisi ollut jotain, mä haluan jotain Premier League hopeita, niin kuin jotain kalliita hopeita, mitä mä voin myöskin käyttää. Defalco, joo, ei kyllä mitään käyttöä. Ei mitään käyttöä, 30 pakettia jäljellä, 20 ollaan avattu, ja tässä on mennyt nyt 12,5 minsaa teille, niin kuin mä leikkaan tästä osan kohdista pois, mutta ei varmaan paljon. Tutoit tulee sieltä, eli ei mikään hyvä, jos toi vielä Petrasso, eli niin kuin tähän mennessä on ollut vielä vähän pettymys, mutta siis niin kuin mitäpä näistä voi ottaa niin kuin ilmaiseksi tällaiset paketit, mutta siis niin kuin välillä näistä tulee jotain tosi hyvääkin. Nyt tulee, yes, vihdoin ja viimein Premier League-pelaaja, Endong. No niin, toi ei näytä yhtään hullummalta, ja mitä muuta. Vielä MLS-pelaaja samasta paketista, eli Endong, 70 pace, 74 defense, 78 physical, CM Sunderlandista, medium. Okei, 2-3 skillit on heikko, tää on 94 vuonna syntynyt, aika nuori. Mä katson senkin hinnan, toi kiinnostaa niinkun... Ei, niinku toi näytti oikeesti hyvältä CM:tä, niinku ihan legitisti, et johonkin Premier League Silver-tiimiin oikein maukas hopea, ainakin niinku näin mun mielestä. Eli Endong, siitä 74, mitä mahtaa olla hintaa? Ei ehkä ihan hirveän kallis, mutta kuitenkin semmonen 3K pelaaja, että on tää niinku vähän ylikin 3 000, että niinku on tää kuitenkin selvää säästöä, jos mä niinku tän haluaisin joskus ostaa, niin mä olen sitten valmiiksi klubissa, ja tää niinku oikeesti aika hyvännäköinen hopeeseen, ainakin niinku mun mielestä näyttää tosi OP-pelaajalta. Ja sit vaan lisää paketteja, tähän mennessä ollaan saatu 200-300 hyvää pelaajaa, mutta vielä niinku enemmänkin odottais. RM, joo, tosi hidas laituri, ei tuskin mitään käyttöä, ja sitten vielä Paskiuti. Itse 86 pace on ihan nice laiturille, mutta muuten ei ehkä muuten mitään hirveästi kuitenkaan. Skipataan nyt kerran, vaan jos tää toimisi niin kuin OP-skippaus, come on! Palomino, mikä sillä oli pace, 92 vai 90? Pääsisikö mä nyt, 90 joo. High medium 4+3, ei nyt ehkä mikään hirveä hyvä, mutta niin kuin, ei nyt ihan niin kuin kelvo tonkaan pelaa kuitenkaan. Ja lisää, niinku näistä nyt jotain lisää Premier League-pelaajaa, tai Liiga Nos, tai MLS, Bakayoko, ei mikään huono taaskaan, 74 overall, ja niin kuitenkin Ranskan liigasta, et ihan pelutettavan näköinen kaveri, 73 defending, 6 physical, 6 foot medium, 94 vuonna syntynyt, en tiedä, ehkä joskus jotain käyttöä, tai sitten ei, come on, nyt, jotain hyvää, sieltä tulee, kuka, ST, nice, Barnes, tää voi maksaa jotain, jonkin verrankin ton MLS:stä, eli ei mikään huono pelaaja. Ja sitten Haie, ei sano mitään, mutta tämä Barnes, ihan nice korttinakin, tuplaneetinen high low, 6'2", tämä on oikeastaan aika hyvä hopea. Katsotaan, että mitä se maksaisi, niin kuin mitä mä tavallaan säästäisin, jos mä teen ton, tai siis kun mä teen ton Giovin, kun mä en vaan tiedä, koska mä teen sen. Riippuen, että kuinka paljon mä saan niin kuin noita, niin kuin, tai kuin nopeasti mä saan kerättyä noita MLS-pelaajia näistä paketeista. Eli Barnes, se oli tää, joo, kyllä vain, Barnes maksaa 4 000, on halvin, ja tääkin on just listattu, että se myy ehkä joku melkein 5 000, tai siis myis. Jos niinku se olisi tradeable, eli niinku sinänsä ihan nice, toi oli paras pelaaja tänään. Sen kunneksi otetaan taas yksi 2 rare gold players back, come on, nyt walkout. Flare ei ollut mikään kaikkein pienein. Okei, mä arvioin se täysin väärin. Mä en osaa arvioida tätä Flarea yhtään. Niinku mä sit oli isompi kuin mitä Pedrolla ja Oscarilla, mut ei sit kai. Eli tulee toi Cheek ja mitä muuta, come on, joku hyvä. Dele Alli, just tätä mä tarkoitin. Tää on niin OP-paketteja. Dele Alli, nice. Tällä ei ole ehkä mitään käyttöä, mutta Dele Allilla todellakin on käyttöä, niin kuin loistavaa. Sehän on niin kuin superrinkki Kanein kanssa, se voi heittää CMX tai Camix tai niin kuin, ehkä ei pohjalle, mutta CM tai Cami toimii mainiosti. Katsotaan Dele Alli hinta, siis loistavaa. Noi kahden reepelän paketit vaan on niin OP. Niin se on yhteen totta kai. Miksi mä, Dele, ei, unohtakaa. Ei sillä ole mitään hintaa, niin kuin se on alle 3 000, mä luulen, että se olisi joku enemmän ainakin, sanotaanko näin, mutta siis silti ihan hyvä pelaaja. Niin kun tuli tossa toi Cheek kante, niin en ottanut oikein yhtään mitään. Niin siinä mielessä Dele Alli on ihan hyvä pelaaja. Säästetään tää nyt vähän myöhemmälle. En tiedä koska avataan vielä, mutta siis nyt näitä vielä lisää. Lisää jotain hyvää. Nyt on 2 pakettia tullut hyvää putkeen. Ja sitten loppuukin se, eli tässä jotain liikaa nostin tai MLS-pelaaja. Come on, TCIA. Molemmat Kolumbian liikasta. Anchico ja Romero. Sä tulee joku Kolumbian liiga challenge. Niin sit noista olisikin yhtäkkiä apua, mutta ainakaan tällä hetkellä ei enää niinku mitään muuta käyttöä.
kuudesta johonkin Scorpion Challengeihin. Täältä tulee tanskalainen, ei en tarvi tollasta. Ja mitä muuta, aika huono paketti. Tää Vidra, tämän metsästä tiedänkin pelaajana. Mä en tiedä mistä tää on tuttu, josta mä vaan muistan tän. Ja aivan makienok, joo, tähän on aivan sika pitkä. Joo, 6'7", kyllähän mä tän kaverin muistankin. Tää pelasi tuolla, oliko se Palermossa, taisi olla. Mun mielestä oli, mä en ole ihan varma. Jossain kuitenkin musta Calcio-A-tiimissä. Kuitenkin makienok, ei se nyt huonoin pelaa kuitenkaan. Se on ihan mielenkiintoinen. Pelasin sitä tossa FIFA 14 vai 15 aikoina jonkin verrankin, kun se oli niin, hyvä puskemaan, sen takia ihan vaan. Täältä tulee CM Gonzales, ei huono kaveri, statseita on aika oikeastaan loistava. Tällä ei ole mitään käyttää, mutta siis tää Gonzales, huonoin statsi 6-5 pace, medium high 5'11", kahden tätä skillit ei ole mitkään hyvät CMlle, mutta siis niin kuin, ei nyt kaikkein huonoin pelaaja kuitenkaan, saa vaikka Tevesin linkin, mutta sitten taas Tevesissä se ongelma onkin, kun se on tänä vuonna niin huono verrattuna aiempiin vuosiin. Nyt joku, Cammy, onkohan tää skillaa ja Encore, meinaa yleensä noin, oliks toi, mikä toi maa olika, mä en nyt muista. Kahden tähden skillit, niin toi Marokko suomeksi, niin kun sitä tarkoitin. Nää on käytössä aina skillaaja, niin kun siellä on kyltti tietty, siellä on tosi paljon skillaaja. Niin sit tulee tämmönen Encore, kahden tähden skilleillä Cammy tulee kyllä aika shokkina. Aika shokkina, etten sanois. No mut joo, lisää paketteja lisää, vaan kyllähän näitä vielä riittää. Ihan mielenkiintoista on tavallaan, niin kun näistä HV-paketeista ei koskaan tiedä. Mut me ei vielä saatu yhtään rea kultapelaajaa näistä, mikä on sääli. Mä näin kuvia niin kuin monelta tyypiltä, jotka sai kaikenlaisia re-pelaajia, näistä kultaisia tai hyviä pelaajia. Niin sinänsä mä sain pienen haipin näihin paketteihin, mutta ei ole vielä tullut yhtään sellaista. On tullut ihan hyviä pelaajia, missä mä säästän niin kuin massia, mutta silti niin kuin, ei sellaisia ole tullut kuitenkaan. Toppari, nää on aina jostain ihan random liikasta. Onkohan tää Espanjan kakkostaso varmaankin, kyllä vain. Ja sitten vielä tulee Craig. Joskus jos jotain englantilaisia tarvitaan, niin eiköhän toi sinne mene, mutta muuten aika turha jamppa sinänsä. Et joo, vielä on joku, olisikohan jopa 20 pakettia, mä skippasin ton, okei, ei. Mä luulen, että toi Fernandes olisi liika nossista, kun portugalainen tommonen random logo, mitä mä en tunnista, mutta se onkin sitten tuolta Pro League, eli se on tää, onks tää niinku tää, mikä tää on tää, onks se Belgian liiga, mun mielestä Pro League on Belgian liiga, mä en oo ihan sata varma, 16 pakettia vielä, tän jälkeen 15, niin toi, luulin, että toi oli liika nossit, mikä se on siisti juttu, CDM, tää on tää Donk, tämän mä tiiän, tää on hyvä pelaaja oikeesti, valehtelematta. Ei ehkä hintaa kauheasti ole, mutta laliika pohja, oikein nice. Toi on tosi vahva. Mä muista, olisiko se alkanut peräti 90 strength niin kuin viime vuonna ainakin. Katsotaan Donkin halvin buy now nyt. Et se on hyvä pelaaja joka tapauksessa, vaikka ei se myiskään paljon. Ryan Donk, katso taas. Kyllä se vähän myy. Niin kuin 2900 on halvi hinta. Mä katson vielä nopeasti Donkin strengthi, koska se mua kiinnostaa itteeni. Okei, eli 88 kuitenkin ihan sairaan vahva joka tapauksessa. Tupla kahden tähden on kyllä tosi heikko, mutta muuten niin kuin hyvä pohjapelaaja johonkin laliika hopeetimeen. Jos niin kuin tarvitte vaan, niin ostakaa ihmeessä. Eikä ole minkään paha hintainenkaan kuitenkaan mun mielestä. Come on, ei. Jotain lisää liikaa nossin pelaa. Niitä ei tullut niin hirveästi. CM, se on Jensen. Tässä aika usein hopeetotsi, mitä nyt muistelisin. Josta on se Jensen. Ja puskas, sillä nyt ei ole mitään tarvetta. Et joo, lisää. Vielä saadaan muutamat paketit auki. Come on, jotain, oikeesti yksi kultainen pelaaja näistä, sen mä vaadin. Cammy, se on Jimenez, okei, joo. Ei käyttöä kaiketi. Ja Kaka, onks tää? Yes, liiga nossista, Kaka. Vanha kunnon Kaka, 6-8 over. Onpa sua downgradeattu, 4-1 pacella vieläpä. Katsotaan ton Kakan hinta. Ja siis nyt kuitenkin joku mä tiedän, joku uskoo niinku. Tai joku luulee, että mä kuitenkin luulen, että se on toi NS-legenda Kaka, niin pakko mun selventää, että niin kuin mä sanoin ton vitsillä, niin kuin, ei teistä tiedä. Joo, Kaka, se oli toi 6-8 Kaka, tosta noin, katsotaan mitä maksaa. Kaka ei maksa hirveästi, se maksaa joku 2, okei, tässä on tonnilla. Tää on kuitenkin just listattu, se voi siis ostaakin tavallaan tehdä vähän voittoa, mutta en mä viitti nytte, vie 13 pakettia jäljellä. Eli joo, muutama liiga nossin pelaa on saatu, muutama ML, sitten se yksi aika arvokaskin. Mut silti vähän vielä niinku saatais enemmänkin saada. Martinez, onko tällä skillit? Mä muistelisin, että on, mut mä en oo varma. Katsotaan, on, kyllä vain. 15 skillit, Martinez, 74 overall. Muuten ehkä vähän meh, mut noi skillit on ihan jees. Eli katsotaan senkin hinta nopeasti. Eli täältä näin, Martinez. Ja sehän oli, se oli 74 overall. Mä en tiedä, löytyy, kyllä se taitaa löytyä. Eli 74, se on ainoa. Eli Fidel Martinez, täällä on ollut aina oikeastaan skillit. Hintaa, okei, tää on ihan naurettava halpa, niinku tonnillakin saa, okei, mä en edes viitti katsoa pidemmälle. Luulin, että olisi siis vähän maksanut, mutta ei sitten. Vielä 12 pakettia. Tehän nyt vaan vielä 2 pakettia, sitten on 2 Rare Gold Players Packin, ja sitten loput HP-paketit vielä. LM, se on, joo, tosi turha jamppa, Giresse, jos se lausutaan noin. Ja vielä Pegolo, joo, ei mitään tarvetta noille paketeille. Come on, nyt jotain hyvää, joku, mikä mä pistän otsikkoon, jos ei mitään muuta.
please, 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 EA, tee mut iloiseksi. Tollasilla ei tehdä kyllä mua kauhean iloiseksi ainakaan. Ja Stenchel vielä. Nyt tavataan se two rare gold players back, se viimeinen. Nyt EA, please, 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 please. Oli pieni flare. Pohja. Se on, onko se kai, ei kun se on tää Pereira, ihan jees pohja, 8 fysiikalla oli tosi tosi nice, on hyvät statsit. Mut niin kun korona, silleen kyllä ei yhtään mitään, mut Pereira, 2 Porton miestä muuten ihan näin by the way. Niin toi Pereira, hyvät statsit, mut en usko, että tulee myymään, siis, ei se voi myydä, se on untradeable. Mut siis en tiedä, onko yhtään mitään käyttöä. Korona, meillä on vissiin tradeable se klubissa vai onko. Eli kato taas, ei kun sekin on untradeable, joo, eli pakko tää on quickshota, mutta ei se kyllä haittaa sinänsä yhtään. Ja sitten vaan lisää 2 silver praise backia, että on vielä 10 jäljellä jotain. 1 kultapelaaja, sen mä vaadin oikeesti, pohjapelaaja. Se on Leviski ehkä, en tiedä. Ja Lee Chang Kyo, meillä on näitä korealaisia myöskin vähän klubissa, niillä voi olla jotain arvoa, mä en tiedä niin kun, jos mä heitän ne siihen Korea Challengeen, mikä on Heung-min Sonista, niin siinä voisi olla idea pohjapelaaja. Kokalovic, joo ei. Ei kiitos, ei. Ja sitten vielä Kabucha, joo niin kun, kyllä jotenkin on jäänyt vähän pettymyksessä. Jos paketti on pettymyksessä, mä myöskin sanon sen niin ihan suoraan. En mä niin kun väitin, että saa jotain hyvää tai mitään tällaista. Come on, CM. Se on, ei mikään huono kaveri. Cyprien, niin kun, hyvä pace, ihan ok defending, hyvä ok physical. Ja what vielä, niin kun, ihan mielenkiintoinen. 5'11", tupla 3 high medium. Ei mikään huono kaveri, ei ollenkaan. Come on, paketteja avataan. Sieltä tulee Sordel, 87 pace, nice. Hyvä physical, nice. Ja sitten vielä Rosetti, joo, en kyllä Rosettia tarvii juurikaan. Et vielä 5, viimeiset 5 pakettia, ne on kaikkein parhaat aina. Niin kuin oikeesti aina, kattokaa nyt vaikka tätäkin. Sieltä tulee toppari, liikan nosis, mitä mä sanoin? Roderick, en tiedä onko arvoa, saattaa olla, että ei oo. Kyllähän tää nosista on, kyllä vain. Joo, ihan hyvä. Hidashan tää on 6'4", siis eihän tää niinku pelillisesti ole mikään hyvä, mutta niinku jos arvo on, sit se on hyvä. Eli katsotaan ton halvin painaa ihan nopeasti. Koska nää Nossin pelat mua kiinnostaa oikeesti, että niinku mitä enemmän mä saan niitä, sitä enemmän se on puhtaasti säästöä mulle. Tää on tavallaan niinku, saisin suoraan sen cashinä ton massimäärän, eli Roderick se on vissiin tää, kyllä vain. Mitä tää maksaa? Come on, please, on kallis. Yes, tää taitaa olla semmonen aika kallis Nossin pelaaja, kyllä vain. Niinku melkein 5 000 säästöä tosta noin, kelpaa mulle joka päivä. Että jos halutaan antaa mulle coinsia, niin kyllä mä ne otan vastaan. Vielä lisää, vielä 4 pakettia, come on. Tosta noin, nenäpäkki, OP, skip, ja mitä tulee nyt, okei, oi, nice pace. Muuta naisia tässä ei olekaan, 94 vuonna syntynyt, high medium, tupla commentary, 5'5", lyhyt, tosi lyhyt pelaaja. Ja sit vielä musto, joo, en niin hirveästi käyttöä näe. Ja oliks vielä, joo, 3 pakettia. Viimeiset 3. Come on. 3. paketti. Ja sieltä tulee maalivahti, joo, en tarvi sua ainakaan. Joku Nossin pelaaja tossa on kuitenkin, tai MLS. No ei oo, siellä on Werner. Vielä 2 pakettia, jos tulee 2 pelaajaa, josta toinen on Rare. Eli yhteensä 2 Rareä. 2 on se onnen luku. Come on nyt. Paketti numero 2. Antaimme sieltä jonkun huippupelaajan, tosi kalliin pelaajan, strikeri. Se on, ei mikään huono kaveri. Miten tää sanotaan? Mä en saa norjalaisia nimeä lausua yhtään. En mä saa kyllä mitään nimeä lausua yhtään. Se on joku Gulbrandsson, ehkä. Anteeksi. Gulbrandsen. En mä tiedä, toi oli niin suomalaisista lausuttu. Kuitenkin 3+2, okei, hai, ei se nyt niin hyvä olekaan. Mut hyvä pace oli, siitä mä vähän aikaa innostuin. Ja sitten vielä viimeinen paketti, viimeinen chanssi saada jotain kultasta. Ei yhtään kultapelaaja näistä niinku kaikista yhteensä, niinku mitä tää on? Sieltä tulee Armando, okei. Okei, joo. Nää on aika roskaa. Saatiin muutama hyvä pelaaja, niin kuin muutama Nossista. Yksi tosi kallis, mutta kuitenkin kallis MLS-pelaaja. Oscar ja Pedro, näitä Dele Alia, mitä tarvitaan. Mut silti 50 ilmaispakettia. Mä näin näihin niin kuin aikaa ihan törkeästi, niin kuin yli 2 tuntia. Että vaikka näistä ei nyt tulkaan niin paljon, niin mä arvostan, jos sä heittäis tälle videolle tykkäyksen, kun tässä meni niin oikeesti paljon aikaa ja vaivaa. Ja jos mä teemme tätä ilmaispakettivauksen, se ensi pakettivauks ei oo tällainen, niin mä oon siinä paljon enemmän kultaisia paketteja myöskin, koska mä tiedän, että te haluatte niitä enemmän. Mutta mä selitin myöskin tuossa videolla, että minkä tekemässä nyt on hopeita, että niin en niin paljon kultaisia. Joka tapauksessa tähän päätyy tätä videota, en mä tähän niin gameplaytä enää tee, että en mä halua tehdä mitään ylipitkää videoa, niin tässä toi kuitenkin pitkä. Mä niin kuvasin tätä joku puoli tuntia ehkä suunnilleen, että tässä on joku 25 minuutin video ehkä suunnilleen arviolta. Et joo, jos vaan kiinnostaa, tilaa kanava, mun somettelut on kuvauksessa tuolta alhaalta, mut nyt se olisi moro.